Ja Irakista on toivottukin nimenomaan sitä, että ei pakkopalautuksia. Irakistahan on sanottukin, että ei pakkopalautuksia, vaan ainoastaan vapaaehtoisesta paluuta. Ja meillä on kuitenkin jonkin verran onnistunut kuitenkin sitten se, että nämä vapaaehtoiset paluut on onnistunut. Ja se on hyvä asia, mutta ei kaikilla. Sillä tavalla, että mä vastaan nyt suomeksi siitä syystä, että varmasti tulee ymmärrettyä. Ja minähän edustan nyt täällä hallitusta. Ja olen sisäministeri, jonka vastuulla on nimenomaan nämä maahanmuuttoasiat. Meillähän on, kun tulee se lainvoimainen päätös siitä, kielteinen päätös, sen jälkeen on sitten, pohditaan, että miten se vapaaehtoinen paluu onnistuisi. Meillä on järjestö ja meillä poliisi hoitaa sitä. Ja ei meillä lähtökohtaisesti mietitään, että mikä on ihmiselle parasta. Ja me toimimme täysin Suomen lainsäädännön mukaan.